vihdoinkin te tulitte. Mä oon odottanut ehkä puoli tuntia. Anteeksi, moro. No mennään jo. Matka vähän kesti. Joo, mennään tulkaa. Vihdoinkin. Niinpä. Tuolla se järvi on. Sitä kutsutaan. Mennään jo! Mennään sitten, pyyhkeetkin tulee. Todellakin törkeää. Odottaa. Aivan ihanaa. Vai mitä? Joo, tosi siistiä. Missä Kaarin on? Kaarin? Hetkonen, missä olet? Anna, katso. Anna. Tehdäänkö Kalinna. Joo! Jaa! Jaa! Hieno hiekkalinna vai mitä? Joo. Tää on niin iso ja kaunis. Oi ei! Mitä nyt? Nyt vesi vie sen. Voi ei! Tyhmä vesi! Minä estän! Minä protestoin! Tässä minä uppoan! Mä mutaa! No niin. Katso noitten hiekkalinnoja. Nä. Ihanaa. Ihana aurinko. No niinpä. Mutta... Tai varmaan hiekkaa. No ihan sama. Mennäänkö uimaan? Joo. Oi, katso mitä levää. Pia, tule. Ei kissa tuli. Wow! Herran jestas mitä aaltoja. Täällähän voisi ihan surffata. Mutta mä en osaa. Sisi! Hei, hetko, missä Kaarin on? Häh? Missä Kaarin on? Kaarin! Ai sinua. Hei kultsi, nähdään huomenna koulussa. Nähdään vaan. Moi moi. Äiti on tainnut nukahtaa. Menen nukkumaan. Hyvää yötä. Öitä. Öitä. Mua ärsyttää, kun ylihuomenna on se matikan koe. Niinpä. Ja arvaa, olenko lukenut? En. Tietenkään. No ei mullakaan oo ollut aikaa. Niin kuin eilen oli niin kiva. Vai mitä, Richard? Juu. No, tunti varmaan alkaa kohta. Mennään. Moi! Moi! Pia, onks Killeä näkynyt? Ei. Sen eilen Hesburgeris yhden aika hemasevan englannin bulldogin kanssa. Mihinkäs noin kova kiire oli? Hei, älä viitti. Anteeksi, mitä? Sanoin, älä viitti. Mulle ei sanota noin. Mut mä taisin just sanoa. Anteeksi, mitä?
Okei. Jäitte sitten kaksin. Muuten, Richard, onko Anna ollut kiva sinulle tai mitään? Oletteko tehneet mitään kivaa? Kahdestaan. Tiedätkö mitä, Stacy? Ei todellakaan olla mitään sellaista. Mitä sä kuvittelet oikeesti? Kello taisi soida. Meidän pitää mennä. Top, tykkänään. Te ette kuule lähde minnekään. Anna. Ui. Joo. On vähän hankala tilanne juuri nyt.